Heippa! Mä aion tehdä tän YouTube-video. Okei, mä näytän kun, miten mä osaan laulaa. Puhelin alas. Puhelin langat laulaa ja taivaalla loistaa kuu. Maantiellä vihellellään, kun kulkija poika käy. Puhelinlangat laulaa ja laitteessa katsoo kuu. Kulkijan taipaleella ei huoli näivää näy. Ei heinäraton yöksi hämä joittuu ja eventensä maistelee. Kultastansa hänellä hän uneksuu, kun riensä vetelee. Puhelinlangat laulaa ja kirkasta mukaan on. Vapaa kuin taivaan lintu on korkean huoleton. Puhelinlangat laulaa ja taitaa jolla sitä kuu. Mä oon tiellä tullut, että kutkuu niitä jääkö, kun jääkö, jääkö, kulkee niitä, joilla ei huole, he eivät näy. Pakuna jo taivaan, jotakin sua kaipaa, yleittää, että tyttö kaitaa. Tyttö kiinni, se ei kaukana odottaa, se liikkumaan hän laulajan popot saa. Puhelinlangat laulaa ja taivaalla loistaa kuu. Maantien vihelle, kun kulkija poika käy. Puhelinlangat laulaa ja kilvistä katsoo kuu. Julkia taipaleella, ei huoli enää näy. Tässä asioita odottaa, kaipaus rinnassaan. Sitä härkiä oiltaa, kaukasta katsotamaan. Puhelinlangat laulaa ja kertoilee. Sentille se matikko, tässä olisi minun lauluni. Heippa!